Maan supererikoiskokeella, joka tavallaan muistuttaa Killerin tuttua erikoiskoetta. Tietty poikkeuksia, mutta samanlainen fasiliteetti täällä on olemassa ja nyt ollaan valmiita. Citroenin tehdas 2 lähdössä liikkeelle. Näin lähdetään. Lööf ja Ogier ovat liikkeelle ja 0,4 sekuntia erottaa heidät toisistaan ennen tätä erikoiskoetta. Otetaan tuonne ensimmäiseen mutkaan ja tarkkaavaiset tietysti huomasivat, että tuosta alusta puuttuu heti se Killerin tyylinen hyppyri tässä niin sanotulla pääsuoralla. Ja sisäpuolelta tullaan nyt sitten tänne myöskin sisäpuolelle ja sen rata johtaa tuonne sillan alle. Sillan alle on menossa Sebastian Ogier, taas tallikaverille menee sillan päältä ja silta ylitetään ja alitetaan. Hyvin mielenkiintoinen supereiko on tänne Jokimaalle rakennettu. Tässä kun on vähän puolustellut ja on katsonut mielipiteitä tästä erikoiskokeesta, niin hyvin monet ovat sitä mieltä, että tässä on tavallaan jopa kivemmat ainekset kuin Killerin EK:ssa. Ei sillä Killerissä kyllä siinäkään ole. Niin sanottu pääsuora mennään tosiaan ihan tasamaita tallaten, eli mitään hyppyreitä tähän ei tällä kertaa olla rakennettu. Nyt Lööf puolestaan sisäradalla ja Sebastian Ogier on menossa tuonne sillan päälle. Ja tuttuun tapaan Killeriltä tuttuun tapaan mennään siis miestä vastaan tämä EK. Meille käy toki omat kellot ja yleisöä, niin kuin tietysti teitä hyvät TV-katsojat, viihdytetään kahden auton yhteislähdöllä tässä jokaisen parin osalta. Ja näin saadaan sieltä pikkuhiljaa jo sitten homma valmiiksi ja meillä myöskin aika käy ruudussa. Se menee hiukan yli toista minuutin. Sebastian Ogier lyö Lööfin 1,5 sekunnilla ja näin ollen hän kasvattaa eronsa tämän erikoiskokeen jälkeen 1,9 sekuntiin. Tässähän on nyt ajamatta enää Myynnilän EK, Juha. Ja taktikoiko Lööf? No, tietysti hänhän starttaa sinne kuitenkin ensimmäisenä, että valttikortti siihen taktikointi on tuossa kohtaa Ogierilla, että se on jännä nähdä. Joo, se on aivan oikein, joo, kyllä, mutta tässä tietysti Lööf pystyy jo vähän pelaamaan omaan pussiin, mutta hei, alle 2 sekuntia Ogierin helppo työ tehdä se temppu tuolla Myynnilässä. En usko, että Ogier haluaa mennä edelleen. Siellä varmasti taas käydään jos jonkinmoista neuvottelua tuolla Citroenin tallin sisällä. Nämähän ovat tuttuja tilanteita tältä vuodelta. Sebastian Lööf, a long day behind. How does it feel to drive today? Well, okay, but in this stage it was very difficult because the first corner we are outside, so we broke the windscreen because of the gravel of Ogier. It's really a shit thing this because we lost everything in this stage. I was pushing hard in all the good stages and this one we lost a lot. Thank you. Näin, aika mielenkiintoinen kommentti Lööfiltä tosiaan. Tässä mennään niin yhtä aikaa tuonne ensimmäiseen mutkaan, että Lööf saa kaikki Ogierin sonat tuulilasille tossa. Joo, näin hän valitteli ja sanoi yrittäneensä ihan kaikkensa ja ihmiset näkyvyys niin paljon vaikutti ton verran. Mitä sitten käy, kun sisäradalla on nyt Dani Sordominillä ja ulkoradalla Jari Matti Latvala, joka on päässyt tämän päivähuollon jälkeen, Lahden sataman päivähuollon jälkeen hyvään vauhtiin. Katsotaan täältä, nähdään hyvin tämä sorahomma. Näyttää siltä, että nyt ei... No tuolla tulee muuten, Juha. Huomaatko, siinä mennään just sillä tavalla, että se menee suoraan. Mutta mun mielestä ainakin näyttää siltä, että Jari Matilla on puhdas tuulilasi. On jo, Jari Matti otti tämän lähdön ihan selkeästi tässä, niin sai siitä sitä etua. Ja hienosti vetää täydellä linjalla Jari Matti Latvala, joka on siis kilpailussa kolmantena ennen tätä Jokimaan EK:ta. 7,2 sekuntia Ogieria, perässä ei 6,8 sekuntia erottaa hänet edellä ajavasta Sebastian Lööfistä. Ja Dani Sordo vauhti Minillä on myöskin mielenkiintoista katsottavaa. Tässä muuten aivan 2 metrin päässä on Mininen ja ProPrimen pallipäällikkö David Pritchard seuraamassa tätä erikoiskoetta. Juttelin tuossa ennen lähetyksen alkua David Pritchardsin kanssa ja sanoin, että tuohon näyttää hyvältä toi teidän touhu. Niin hän sanoi, että niin se pitääkin olla, että he on tulleet tänne kyllä ihan mukaan tosissaan. Että hyvältä näyttää, hän on erittäin tyytyväinen Minin kilpailuun tähän mennessä. Jari Matilla todella leveitä linjoja. Joo, kyllä. Toisensa jälkeen. Yritystä on jo, kyllä. Niin pitääkin. Jari Matti sai sen sataman jälkeen nyt iltapäivän erikoiskokeen hyvän vauhdin päälle ja löysi vähän jotain pientä kärmekeittoa jostain, jolla hän oli jo vähän niin kuin menettämässä peliä, näytti aamulla, mutta sitten onneksi kääntyi näin. Joo, hän kertoi, että fysio sai hänet hereille, että niin ilmeisesti nyt on verenkierto kohdallaan. Mutta mitä käy tällä erikoiskokeella? Äärimmäisesti kyllä taisi mennä Latvalalle jollain kymmenyksellä, ja juuri sillä kymmenyksellä. Yhdellä kymmenyksellä Latvala voittaa 1.34,6. Jari Matti Latvalalle tältä erikoiskokeelta aika. Näin.
Jari-Matti, aamulla ei kulkenut, mutta nyt kulkee. Mitä on tehty? Ei, se on tuolla korvien välissä ollut vähän tänään toi homma pielessä, että sitä on vaan oli liian jännittynyt ja ei ollut rentoutta, niin puristi liikaa rattia. Hyvä, miltä tuo Jokimaan pätkä tuntui? Ihan muuten kiva, mutta oli vähän liukas nuo asfalttiosuudet varsinkin, kun oli vähän vettä siinä, mutta muuten ihan kiva niin kuin erikoiskokeen luonteena. Kiitos. Näin Jari-Matti, ja niin kuin sanoin, niin pääkopasta nämä hommat on kiinni, ja näinhän se usein on, että sä tiedät Juha kokeneena kartanlukijana ja tämän kilpailun myöskin kertaalleen Juha Kankkusen kanssa voittaneena, että se on pienestä kiinni sitten, kun se rytmi ja ne jutut löytyy, niin sitten se vaan lähtee kulkemaan. Joo, se menee kuin itsekseen se menon pitää olla rentoa koko ajan. Jos liikaa puristaa, niin kuin Jari-Matti sanoi, niin siitä ei meinaa tulla sitten mitään. Kuten Markku sanoi eilen, että jos olet 99, niin ei onnistu, että pitää olla 100% paketti. Ja varmaan vielä 10 päälle Markku. Joo, Markulla oli aina. Seuraava pari liikkeellä. Mats Östberg sisälinjalla ja Petter Solberg ulkoradalla, eli norjalais-taistelukaksikko. Ja saa nähdä millä tavalla nyt sitten viihteen Norjan kansallissankari Petter Solberg onnistuu tällä superreikolla. Hän nauttii näistä yleisön edessä voittavista erikoiskokeista. Petterillä varmaan vaikuttaa tuo rallycross-tausta siihen, että viihtyy näillä. Aivan oikein sama kuin veljensä Henning, molemmat aloittivat uran rallycrossista. Aikanaan silloin Norjassa ei ralleja ajettu ollenkaan, ei saatu ajaa. Näin ollen hyvin monet norjalaiset autourheilijat ajoivat rallycrossia, ja siitä oikeastaan muodostuikin Norjan tämmöinen kansallisautourheilulaji, erittäin suosittu ja menestyksekäs EM-sarjan maa Norja oli vuosi toisensa jälkeen. Hyvin tasassa tullaan tähän suoralle nyt toista kertaa. Mats Östberg on nyt siis viidentenä ennen tätä EK:ta, kun Jari Ketomaa keskeytti ajettua rajusti Fiastansa valitettavasti ulos. Ja Petter Solberg siinä edellä neljäntenä, herrojen välinen ero ennen tätä EK:ta 33,5 sekuntia. Siinä hyvin tiukalla linjalla Petteri taittaa tonne sillan alle. Malttaa nämä kaikki tiukat mutkat ottaa todella varovasti, että ei huku. No, siellä lähtee niin, justi kun sanoit näin. Se oli kuvan ulkopuolella ilmeisesti tapahtunut, mutta Petter otti vähän liian sisältä ja siellä tommonen rengaspino tosiaan sai kyytiä. Ja se lyö kyllä yllättävän kovaa aina, mutta Petter vie tämän parin selvästi, ajaa hyvän ajan 1.35,8. Ja sitten siitä 1.34,8 ja katsokaa, siinä on sitä Petter Solbergin riemua. Tätä nähtiin jo Killerillä vuosi toisensa jälkeen ja nyt sitä nähdään myös täällä Jokimaalla. Petter osaa tämän homman. Se on sieltä rallycross-taustasta opittua. Jos Mervi pääsee vaikka kysäsemään Petteriltä, että millä tavalla tämä, onko hänellä joku ihan erikoisfiilis näille supererikoiskokeille, niin kuunnellaan. Siinä muuten Östbergkin osui renkaaseen, mutta kuunnellaan tonne. Petter Solberg, an incredible stage again. You're really specialist on this kind of stages, aren't you? Yeah, it was a good stage and a lot of people. It's great, but it's very, very difficult, on the outside line. All the gravel comes from the car inside, so I almost have broke my windscreen, but it was good fun. Thank you. Näin Petter Solberg. Ja hänkin valitteli sitä, että tuli sorat tuulilasille ja melkein meni rikki, näin hän sanoi, että se on näköjään täällä ulkopuolella nyt vähän ikävä juttu. Ja varmasti sellainen asia, johon tullaan kiinnittämään huomiota jatkossa, jos täällä ajetaan esimerkiksi ensi vuonna. Chris Meek nyt ulkolinjalla ja sisäradalla. Britti Matthew Wilson, näin lähdetään liikkeelle. Matthew lähtee selvästi paremmin viivalta irti nyt kuin Chris Meek. Ja jälleen David Richardsin silmät ovat tarkkana tässä vieressä, kun hän seuraa tapahtumia. Melkoinen ero on jo, hei Juha, tuonne ensimmäiseen päätyyn. No kyllä on jo, että en tiedä, onko vielä Minillä vähän töitä tehojen suhteen, ja selvästi tämä liikkeelle lähtöautossa, niin siinä on vähän vielä tiimillä töitä. Erittäin monella jarrutuksella, kun katsoo tästä. Mielestäni Matthew Wilson meni näitä ensimmäisiä jarrutuksia, 3-4 jarrutusta, kun oltiin vedetty tuo ensimmäinen pääty. Loppu siellä menee Matthew todella leveäksi. Chris Meek on meillä kuvissa tämän kuvien ulkopuolelta, kerrottakoon, mutta mitään suurempaa draamaa siellä ei tapahdu. Kun nyt sitten tämä pari on jo saapumassa ensimmäisen kierroksen täyteen näin, ja Wilson lievästi tässä vaiheessa edellä.
Siinä tilanne Ogier kärjessä, Latvala 1,2 sekuntia ja sitten Sordo 1,3 sekuntia perässä. Pohjat siis 1.33,4 Ogierilla ja 1.34,6 Jari-Matti Latvalan aika tältä EK:lta. Chris Mikkonen tätä erikoiskoetta 8. hänellä eroa eteenpäin, eli 7. nousseeseen Mikko Hirvoseen 16 sekuntia. Mikko siis todella hienon nousun tehnyt tänään. Ja Matthew Wilson lievästi juuri M-pisteiden ulkopuolella, eli 11. matkaa M-pisteisiin on reilu 11 sekuntia. Henning Sulberg pitää tuota 10. tilaa hallussaan, ja näin tullaan, ja nyt saa kyllä David Richards juhlia sillä. Chris Meek vie tämän parivoiton näin. Meek 35,9 ja Wilson jää 0,6 sekuntia maamiehensä ajasta. Ja seuraava pari, hyvät ystävät, eilen ensimmäisellä erikoiskokeella U-tuuria kokenut Mikko Hirvonen. Kartan lukijanaan totta kai Jarmo Lehtinen. Ja heitä vastaan asettuu sitten keltaisella Fiestalla Henning Sulberg, jolla kartan lukijana viehättävä naiskartturi, äärimmäisen mukava ja ystävällinen, aina hymyilevä Ilkka Minor. Joo, kyllähän Mikon suoritus tänään, niin 30 sekuntia kaikkia muita nopeampi tähän mennessä tämän päivän aikana, niin on se huikea. Kyllä, onhan siinä totta kai hyvä lähtöpaikkakin, mutta mä oon aina sanonut, että ei noi autot itekseen kulje. No ei todellakaan, eikä siitä lähtöpaikasta semmoista, että kyllä Mikko on loistavasti ajanutkin tänään. Ja mun mielestä niin kun selvästi niin Mikolla on ainakin 5. paikka häämöttää. 5. paikkaan, katsotaan, siellä on Mats Östberg. Juu, ei meillä ole mitään hätää sen suhteen, on reilu puoli minuuttia enää matkaa Mats Östberg, ja sen kyllä Mikko tulee ottamaan kiinni. Ja siitä eteenpäin Peter Rös 1,5 minuuttinen sitten lisää, että kyllä tässä vielä mielenkiintoinen tulee tästä loppupäivästä. Yksi erikoiskoe tämän jälkeen siis vielä ajamatta sekä huomisesta vielä pitkästä lauantai-lenkistä. Näin lähdetään, ja nyt toivotaan tämä sora-homma tässä ensimmäisessä. Siellä on Mikko nimittäin nyt kärsiä paikalla, ja kyllä sitä lentää hei sinne selvästi tästä, kun näin on joo. Kuvasta ja sitten ikkunasta tämä homma livenä näemme. Henning sisäpuolella ja kuva seuraa totta kai Mikko Hirvosta ja Jarmo Lehtistä, jotka kartavat tuonne sillan päälle. Ja lähtevät tavoittelemaan Sebastian Ogierin 1.33,4 aikaa. Nätisti hyppää Fiesta tossa. Nyt menee Mikolla leveksi. Nyt menee todella leveksi, mutta vauhti ei juurikaan pysy. Niin ja onneksi siellä on tilaa. Tossa kohtaa on tilaa jo. Näytti vähän tuon lähtö siltä, että Henning Sulberg oli paremmin hereillä kuin Mikko tuossa. Pikkusen otti lähdön tuossa tuon Sulbergin. Ja hyvin tasoissa tullaan ensimmäinen kierros pääsuoralle takaisin ja sitten vaihdetaan tosiaan ratoja ikään kuin ja vaihdetaan tämä päättää. Nyt on puolestaan Mikon vuoro. Nyt tulee muuten Henningin silmille oikein todella kova. Kyllä tulee joo. Varmasti tosiaan sellainen asia, johon tulee kiinnittää huomiota tulevaisuudessa ja tulevina vuosina. No on vähän semmosia juttuja, mitkä ei välttämättä käy mielessäkään. Ja Killerillä, kun tämmöistä ongelmaa ei ollut, siinä oli samantin sikaani toisella radalla, niin ei oltu ikinä yhtä aikaa tuolla päädyssä. Ja muutenkin noiden päätyjen ero oli vähän isompi. No siellä nämä kaarteet oli tehty näillä betoniporsailla. Kyllä. Ja saa nähdä, pystyykö Mikko viemään tämän pari. Kyllä siellä on Mikolla sen verran parempi vauhti, mutta totta kai vähän muutama metri lisää, mutta Hirvonen tulee kyllä ja voittaa näin. Henning Sulberg ottaa pari voiton ja tuikkaa ajan 1.36,3. Henning Sulberg jää siitä 0,3 sekuntia. Sijoitukset kuitenkin yllättävän alhaalla 8. ja 10. Ja kohta sitten Mervin toimesta saamme Mikko Hirvosen tunnelmat tämän super-erikoiskokeen jälkeen tuolta maalialueelta. Mä luulen vähän, että täällä on vaikuttanut tää keli siihen, kun täällä oli sade tähän alkuun, niin ensimmäiset autot hyötyi siitä, ja nyt kun toi on kuivannut ja tullut irtosoraan tuohon, niin nämä muut kärsii. Mikko Hirvonen, miltä toi pätkä tuntui, toi Jokimaan pätkä ajaa? Ei ok. Aha. Liukasta oli, alkaa olla renkaat sen verran finaalista, ei oikein silleen pyörä pitänyt, mutta muuten ihan ok. Sä oot pitänyt tänään ihan huimaa vauhtia, sä oot noussut ihan tonne kärkikymppiin, niin mitä on tehty? Mitä on tapahtunut? Ei mitään, pietty vaan kaasu pohjassa. Millä mielellä nyt tuohon toka vikaan erikoiskokeelle? Anteeksi? Millä mielellä tuohon päivän viimeiselle erikoiskokeelle? No katsotaan nyt miten kovaa siellä päästään, että renkaat on tosiaan aika huonossa kunnossa, mutta koitaan nyt kuitenkin siitä huolimatta vetää pohjat sinnekin.